everyone, welcome to today's video, and our topic is about the category of peoples in Finnish language. Let's get started. People. Henkilöitä. Henkilöitä. I. Minä. Minä. I and you. Minä ja sinä. Minä ja sinä. Both of us. Me molemmat. Me molemmat. He. Hän. Hän. He and she. Hän ja hän. Hän ja hän. They both. He molemmat. He molemmat. The man. Mies. Mies. The woman. Nainen. Nainen. The child. Lapsi. Lapsi. A family. Perhe. Perhe. My family. Minun perheeni. Minun perheeni. My family is here. Minun perheeni on täällä. Minun perheeni on täällä. I'm here. Minä olen täällä. Minä olen täällä. You are here. Sinä olet täällä. Sinä olet täällä. He is here and she is here. Hän on täällä ja hän on täällä. Hän on täällä ja hän on täällä. We are here. Me olemme täällä. Me olemme täällä. You are here. Te olette täällä. Te olette täällä. They are all here. He ovat kaikki täällä. He ovat kaikki täällä.